Reipasta tahtia. Mene puoleen väliin haalaria. Mene ihan haalarin eteen, mutta älä koske siihen. Voit mennä kyykkyyn. Ja kutsua koira. Kyllä. Kutsua koiraa. Mutta ei katso. Haukuttele vaan. Ja se nyt tuli aika. No niin, ja sit voit kääntyä. Tahtoa Aika. koiraa. Nyt voit ohjastaa tulla haalarin. Joo. Taho vaan aktiivisesti. Hieno poika, tule, taitava. Hyvä, tule vaan. Tule. Loka, tule. Hieno, tosi hieno. Hyvä, Haista. Hyvä. Selvä. Voit tulla tänne. Sitten otetaan ohitukset. Hihnan päästä kiinni. Lähdet käveleen tuosta oikeata puolta polkua ja käyt kiertämässä sen maalatun puun. Se meni hyvin, sit uudestaan. Ihan sama.